Roy ja Komarihan lehdistötilaisuuteen 0-0 lopputulos. Tai valmentajien kommentit ensin. Puoliaikojen alussa on vähän vaikeuksia, mutta muuten mun mielestä me pidettiin HJK pois maalipaikoista suhtkot läpi koko ottelun ja eläinkerroin vaan riittämät paikat tänne. Siinä mielessä oli tasapeli oli enemmän kuin ansaittu ja tietenkin pitää aina muistaa, että suuri kunnia tässä kuuluu meidän hienolle kannattajajoukkoon, joka nosti meidän joukkojen tasoa taas kerran. Pelinä puitteiltaan tai ja koko osuus, jos ajatellaan peli itsessään ja sää ja yleisö ja kaikki tämmöiset, niin tämä oli loistavaa jalkapallon propagandaa siinä suhteessa, että ainoa mikä jäi puuttumaan oli tietysti maali, mutta 0-0 pelissä tämä oli mun mielestä oikein hyvä peli. Pelinä. Sitten mun mielestä molemmilla on omat aikansa ja aloitetaan ihan ok, meillä on ihan hyvä liike siellä ja me annetaan vähän turhan leveellä, turhan pitkänä joukkueena niin, että Marihan saa pystyy pelastamaan. Kierrättää sitä palloa sillä tavallaan pääsee ottelun mukaan sinne ensimmäisellä puolella. Sitten ehkä loppukohden me taas vähän saadaan jonkunnäköistä painetta, mutta vähän semmoinen niin kuin terävyys jotenkin puuttuu ja semmoinen niin kuin järkevien ratkaisujen tekeminen missä viimeisissä ratkaisevissa tilanteissa ja et siihen niin kuin vähän niin kuin terävyyttä lisää. Toinen puoli aika sitten mun mielestä me aloitetaan oikein hyvin ja meillä on semmoinen hyvä paine siinä ja saadaan tilanteita ja se taas vähän niin kuin tasoittuu se peli ja sitten se menee molempiin suuntiin. Ja nämä on niin kuin vaikeita pelejä siinä suhteessa, että halusi vaan niin kuin nostaa enemmän porukkaa ja niin kuin painaa päälle, kun huomaa, että osa tietysti omista, mutta myös vastustajajoukkueesta alkaa väsyä. Mutta kun tämä pelin luonne oli se, mitä oli, niin siinä joutuu koko ajan kuitenkin miettimään sitä, ettei vierasjoukkue pääse jostain vastahyökkäyksestä iskemään ja silloinhan se tilanne tulee vielä vaikeammaksi, jos niin käy. Kaiken kaikkiaan mun mielestä tasainen peli. Mutta emme tietenkään olla tyytyväisiä siihen, että me kotona menetetään 2 pistettä.